Minä olin Anra, syntynyt perheessä Chukotkassa. Minun kanssa on poro kanssa. Ja poro on meille arvokas. Poro on meidän asunto. Poro on meidän vaatteita, ruoka. Ja poro on meidän kulttuuri, historia, music, saatoja, tarinoita. Minä luulen, että nyt kun minulla on syntynyt viimeinen kesä, toinen lapsi, minun täytyy, minä pakko sanoa teille, mistä minä olin, minkälainen minun juuret. Ja se on minulle tärkeää. Kurkulaulu opetti minun äidin. Ja nyt minä haluan opettaa minun lapset, mitä minä itse osaan.